Tätä osaa paremmin kuin minä. No johan on pistoolipäivät. En pidä tästä hiljaisuudesta lainkaan.
oli turha. Täällä on oltu. Jospa menis haasta. On porukkaa, kun ne juoksee karkuunkin.
Sinne tipa. Sinne vittu tippa. Sinne vähän läks. Mistä vitusta? Mun ei tarvitse mihinkään liikkua tästä. Let's
go, baby. Vitussa se. Yes! Eka voitto. Viis tappo. Vittu kesti kauan. Eka vitun voitto. Yes. Yes. Nyt on onnellinen. Ensimmäinen kana-ateria. Kakkoseks. Ei.